No niin, nyt täällä projektoidaan vähän Manke ja messukuntoa ja Tino mies laittaa tästä vähän uutta lokaria ja tämmöstä ilmanputsaria ja alolippaa ja tältä toiselta puolelta pöytää vähän uutta jarrua ja käppäriä. Uutta ja uutta, mutta uutta kuitenkin ja näin poispäin, että kyllä puretaan nää ja Aleksi sitä herra vie maalaukseen, kyllä. Aleksi setä. Vitu Aleksi. Onko se yhden nimeltä mä nyt sanottu, että hei, niillä on lapsen setä? Eiku vai niinku eihän se ole raskaan, kun se vaikka... Niin. Mä oisin vaan ollut se. Ai se En mä kyllä niin se eteen. Ei mitään. Mä kyllä niin vammaisen lapsen. Toi kyllä editoidaan pois. Toi kohta editoidaan. Nyt editori, nyt toi pois. Se on rebeliäksi. Lopulta vähän löysältä. Ja se kuka editoi, niin on rebeliä. Absolute Niin. rebellys. Mut ikinä ei poista niitä. Hei muuten. Mut ei Sieltähän tuli uusi video Hallin kohtalosta. Niin ja Rebelsillähän on... Mä editoin. Menet paskaksi, mä oon rälläkälle hieno omaan. Mikä? No ei sitä voi tietää. No kato tuota mun tossa toisella pöydällä niin Ja mä yritin hioa sitä vittu 400 vanteelle ja sit mä vaan vaihdatin 350 siihen, niin sitten meni ihan priimusti. Vitutus. Kyllä se niin. Vittu mä tungin sen Se on sun jalan siinä. No haittaako jos mä näyttelen vähän ruostetta sun mankista? Ei haittaa, se muutenkin menee maahan. Munkin ruosteita voi täältä takaa. Täällä on vähän tämmöstä komeata priiman jälkeen. Atte on kyllä etuoikeutettu, kun se saa jo lämpimässä ja kuivassa. Niin, Atte saa jostain sun eikö mitään? Miksi se Tino hiossi? Se ei mahtanut tänne vanteeseen. Ottiko se keulaan kiinni? Se otti vanteeseen kiinni. Kaikkiaan tässä pyörässä on tämmöstä. No ei, mutta Teemu tekee silleen ihan laadukasta Kiinan paskaa. Teemuhan on laadukkain niinku repkoko. No ei silleen laadukasta Kiinan paskaa, mutta toimivaa Kiinan paskaa. Niin. Asiaa ei kannata ostaa, mutta toimivaa. Rahan arvosta Kiinan paskaa. Toimivaa Kiinan paskaa kannattaa ostaa. Tino, pitääkö tää pultti? Ja poltti. Joo. Oikeesti. Hei Tino, tuleeko näihin Kiinan putkiin? Tuleeko näihin semmosia, tämmöset sylinteri erikseen semmosia niinku... Ei tuu, kun se on niin vitu korkea, ei kato tota. Joo, siis onhan... Siitä väljentyy se, minä tiedän. Se on niin vitu pitkä. Semmonen paska. Mä katon nopeasti. En mä tiedä jaksaako tää kone edes niinku vääntää. 140. Mä voin editoida Pitäis olla siihen huolissaan, vauhtipyörämuotoon. Viimeksi kun oltiin täällä, niin sieltä vähän nähtiin. Vauhtipyörä. Mitä meillä speedrunaa? Voi mä lähetin ne vittu suuttimet takaisin, kun ei ne suuttimet ei ne vaikuttanut yhtään. Se saattaa olla, että siinä oli liian iso suutti. Ilmaus. Hyi vittu tuo se paskolta. Ai jaa. Jumalan kautta. Tinderboy Jumalan tsui. ilmaa. Tinderboy. Alkaisiko olemaan nyt hait? Mikä? Vittu se on vinossa. Sieltä tulee kuplaa koko ajan kun rämpittää taas. Rupeeks se tulla tuntaa? Joo, rupee tulla tuntaa. Ei sitä sit tarvii enää melkein. Ota. Se on vähän ees. Laitetaan tälleen kulmaan. Joo, laita se silleen vähän... Joo, meikä yrittää kulmattaa sitä. No. Vähän vielä. No, olisiko siinä? No nyt se käppi päällä. Ei kokonaan. Mut siinä alkaa mennä ilmakuppeliin ihan vittu. Ei se haittaa. On se pultit missä? Ruuvit kannatteet onko? On tuolla se kanisterilla. Mikä on hyvä musiikki? Minä tiedän. Veikko, anna se. Tähän vittu väidin niin vaan saatanasti vastaan. Se on mun personality. Mä väitän aina vastaan. Väitti vittu vastaan ihan. Mitä kaikkea se sanoo? Väitän aina vastaan ihan sama mitä. No, joo, se Ei minäkään oo ajamattaa. No en mä mitenkään silleen. Ei kun se just sanoi, että kun me käytiin ajaa, mutta mitä väärää siinä on? Niin silloin kun me käytiin ajamassa siinä pihat ja kuskailuhimassa. Niin. Niin. Ja se siitäkin joku pari vuotta kai. Ai jaa.
Mut sillä kyllä mä ymmärrän, ettei saa ajaa. Ai Ajaa, et jos niinku ei oo vanhemmat himas nyt. Niin, no sitä ei oo enää sitä. Niin. Niin nykyään ajetaan vatiällä. Niin, nykyään ei tarvitse Mut silloin vanhemmat himas, niin onko se mitään väliä? Niin ne nyt on priima vapaa kyllä. Mulla se oli tää etujoukko. Miksi mulla on näin paska vapaa? Mun jarru hei. Sen kuuluu. GoPro. Sillä aikaa kun... Niin. Kuvataan vaikka... Niin. Niin, me vaihdettiin toi. Otettiin siis irti tää takarengas. Vaihdettiin mustasta punaiseen. No nyt on. Vittu, että mun pierut haisee. Mitä mä oon syönyt? Eikö jumalauta? Kamera on päällä. No mitä väliä? Onko niinku yhtään selfie-respa? Jes, äiti sponssaa Mätkä Safka. Sekin tuli pitille. Joo, jumalauta. Tässä on levy takajarru. Tosi iloinen. Vaihdetaan vielä nämä. Nämä vaihdetaan vielä Jes, Aleksin kanssa äiti sponssaa päikkeen. Kymissä. Onks toi satulakin CNC? Tänään pojat syödään hyvin. Paljon sulle saa terhaa? En mä tiedä, se vaan sanoo, että se sponssaa. Mä vien sillä kuitin sitten, mitä mä oon tilannut. Eikö tykkäätkö sä? Niin. Tiesittekö te, että mun Manki serkku on on osissa. yllättävän on. hyvän näköinen? Penkki just Niin kuin pääsi mun lähti sinne. armas. Mä laitoin tähän omaan mankiin, niin nyt tän Hei, kropatkaa toi sitten Penkin pois tästä päälle se. videosta. Kropatkaa toi pois tästä videosta. Fake Honda. Editootteri ottaa nyt vittuun ton tossa. Fake Honda. Sori, mä en tee sitä. Fake Oi Honda. jumalauta. Joo, etujarrun Mitä sä, Mikko, sanoit? Mä sanon, että... Älä nyt saatana sanosta uudestaan. Voitteko olla hiljaa? Ajo. Etujarrun laitoin paikalleen. Mut se ottaa tuolta vaan tuohon vanteeseen kiinni ikävästi. Tuolta. Joo. Ja Tää kone on myynnissä, jos joku haluaa ostaa. Prima 110 lipani. HVR kisasähkö myyn erikseen tai koneen mukana. Eturatasta ei tuu mukaan. Kaasari tulee ja... Kyllä se nyt eturattaan kättis. En anna. Liian köyhää. Muuten kaikki tulee. Vakiosähkötkin varmaan tulee. Joo, vakiosähköt tulee mukaan. Tähän tulee kaikki osat näin. Toisen kannen osat tulee mukaan. Onneksi se vuokki. Jalkatappironkoa ei tuu mukaan, eikä vaihepuolkin. Kiksi tulee mukaan. Moikka. Vaihdettiin Päikkeen ja Aleksin kanssa tästä äsken. Mitä sä sanoit? Nämä. Ja sitten levyt myös. Siinä on Windows 11. Niin. Niin, mä sain nyt mustan ja mustan levy. Niin, sopii hyvin sitten yhteen. Molemmilla on tosiaan Gepspeedin ustit. Tossa on mun, tossa on Aleksin. Varmasti ei kattanut. Aleksilla on parempi kun sulla on noin. Rakentus saat se kuitenkin. Älä nyt päivitä Noin. mitään. Mä tuun Ei sillä Noi ollut. on noin väkäset. Multa ne on CNC:llä vedetty pois. Niin, no ei Mä sillä tykkään pitänyt olla ite sitä ilman. fantaakaan. Mä tykkään ite ilman noista Ei näy CNC. mitään tarkemmin. Ite tykkää, että siinä on ne saatana väkäistä. Niin, Aleksi tykkää, että siinä on noin väkäset. Se on, tossa on Windows 11. Se jää sinne. Ei jää. Se jää sinne. Koska mä tykkään Hei. rakkaasta vaan. Mä luulen, että sä tykkäät mun Siinä on sähkötä laittaa Tää on sun siellä. Tähän, hei! Nyt loppujätket. Tähän mankiin saa ehdottaa mitä putkea mä ostan. Oma MP-rovali. MP-rovali. Minkä putken mä ostan tähän saa ehdottaa. Hei, armut se pitäis olla siihen seifikoneen MP. Tai sit jos joku pystyy tämmöstä putkea lainaamaan vaan messuille. Pitää olla molemmat noi jouset ja Kielotetaanko tässä videossa tää putki? niin pitää olla nuo jouset. Veikkaat niitä uusia. Ei, saa varmaan, mutta pitää olla jouset. Voi nyt kikkelikokkeli. Ja sitten jos joku haluaisi tarjota 160 tai 140 tarjousta. Ton koneen pystyy laittamaan väliin tai sitten myyn ton koneen ja maksan rahalla vaan. Ton voi myydä, jos tarpeeksi hyvä hinta tulee. MVTD kuuluu mukaan.
Miten jos ei kuulu mukaan? No, Kaverin puolesta vaan kysyä. niin kaverin puolesta. Joo. Nyt on tankki irki. Tankki irki. No kaikki kyllä tajus sen. Toi on just se mitä Armas sanoi, siis ei kyllä. Vittu täytyy laittaa yksi sun malli. Mitäs te teette? Kone. Irrotus. Motor lähtee irti. Mä pidän täältä kiinni. No niin, sitten. Oi vittu, en pitänytkään kiinni. Siinä on runko saatana. Mankin on ihan helvetin ärsyttävää laittaa kone takas kiinni. Ai joo. Siirtää. Siinä on Mulla on ihan kone. päivää vaihtaa mankin tai masaa. Le motor. Le motore. Le motor. Siinä on loput paskarunnosta. Höpöi, mitä me piti tehdä? Mä ootan, että se tekee jonkun hyvän hipparin sun. El Motores. Se on jo yhden 160, 110. YX. Lifan. Le Motores. Jumal Lifan. YX. Paska YX. Kumpi on laatu, YX vai Lifan? Lifani on laatu, mut YX on näissä on teho. Näissä on teho. Joku ei pysty kun tehoa on. Ai jaa. Se taas on ihan... Ei oo. Mut se tässä on laatua enemmän kuin YX. Ai jaa, se taas on laatu. Viimeinen kansi. Niin 105 vitasessa. Paskista paskaakaan niin. Niin, Nehän on niitä parhaita poliiseja. Tosta lähti just toi perepää on purettu jo ja Tässä on keulaa ja kone. keula ja kone ja sit tankki ja Perepää on lokarit ja tanko ja lampunkoppa. Ja vois avaa tuo 160 ihan kokonaan tänään vielä tässä videolla. Saa avata kokonaan. Avataan toi kokonaan ja sitten seuraava video niin vaikka Onko se öljy siis? vaihdelaatikko. Uusi loota kiinni. Juu, ja siellä on nämä D, vittu. Orankimankin iso sähkö kun sitä. Orankimankin kissasäästö Hei, jätä nyt hiljaa. Tää manki lähtee huomenna katsastukseen. Pitäis mennä läpi. Miksi ei pääsis läpi? Ei tässä on mitään mistä me... Onko siitä etu- ja takajarvalla? Ei niitä tarvii. Mä menen Ronille. Jotenkin tulee kauhean vitutuksia kouluun. Onko sulla aamu? Ei koko leikki. Niin, tää menee... Toi muuten leikataan sit pois. Tän pitäis päästä läpi huomenna leimalta. Ja tää menee huomenna leimalla. Leikkaa kaikki muut pois. Ja tätä ei viedä leimalla. Tää on vaan tälleen ja rakennetaan vaan. Ja... Myyt sä tää eteenpäin. Minkä? En mä. Niin, mutta sitten... Aikuisena en myy. Tää jää kodisteeksi. Jaa. No mut ei oo myynnissä, mut tää tulee messuilla myyntiin, jos pääsee. Lapseen kampupa. Tästä 160 maan. Hei, tää on oikeesti kiusausta, että mua kiusataan tosta. Mitä sä sanot? Käydä Hei, tääkin leikataan pois. Niin just. Tää manki tulee myyntiin 2100 hintaan messuille. Tästä maalataan runko ja vanteet. Millaisen värillä sä maalat vanteet? Ja sitten, niin no, 140 tulee tai 160 tulee, kun mä oon sanonut ton koneen myytyy. Ja sit välit pitää vielä hommata ja vähän kaikkea. No mutta kuitenkin. Nyt on söpön simppeli sähkösarja. Niin oo. Oikein Honda. On Hontan malli. Hei, onks toi se Hondalaista. Hontalaista. Tässä on tää sun adapteri. Onko? Toimiks se Manki vai siellä edistyy. perseellä? Se oli ihan perseellä. Me Edistyy. läpällettiin Fajan kanssa. Mitäs sieltä nyt lähtee? Takalokaari. Takalokari lähtee. Koko paska. Eikö niin, että noi Delit oli myynnissä kanssa? Juu. Delin kumit. Hei, paljon. Tarjoa. Delin kumit. Onko tommoset? No en mä kyllä vielä tarvitse, kun mulla on just se Juuson kumikin hommattu. Ja sitten... Pitäis poltella se vanha kumikin vielä pois ennen kuin... Hei Veikko, nyt pää kiinni. Tää leikataan pois. Pintaa on vielä jäljellä uuden veroisesti niin sanotusti. No ei sulla ole yhtään ajettu. Niin, ei näillä ole yhtään ajettu näillä kumeilla. Tästä niitä työnnetty. No on työnnetty, mutta ei ole ajettu. Vähän likaset on tässä nyt kun ollaan. Ja toisestakin paskasta on myynnissä.
Ihan samankuntoinen, samanlainen kumi. Molemmat on myynnissä. Paljon hintaa näillä oli. Tai no, hintaa varmaan mallia tarjoaa. Hintaa tarjoaa mallia. Käydäänkö toisen kerran kyvissä? Nyt taitaa lähteä keula. Mä voisin... Nyt irrotetaan tanko. Lähteekö tankokin maalaukseen? Ei kun orkkis tulee tilalle. Meneekö se maalaukseen? Irrotetaan tanko. Valkoinen. Tuleeko rungot yksi väliin? Ei kaksi. Punaista ja valkoista. Juu, 55. Punaista ja valkoista. Juu, Pino, onko sua ikinä uhattu asia? Ei ole. armastaa. Niin, ja vilkkokissa. Eiku niin oote vitu homot silloin. Eikö mulla huomenna se paska? Niin, mutta miksi... Siitä lähti tanko. En mä tarvii sitä keskiviikkoa asti. Aina sä sanoit, Kun emme huomenna kerkeä tekemään mitään tällä. Mä tarviin sitä keskiviikkona kerkeen tekemään sille. Kerkeet tekee mitä? No yhtään mitään. Joo. No, anna siis keskiviikkona koulussa. Ei, keskiviikkona koulun jälkeen tulet laittaa tätä mun kanssa. No, jos mulla ei ole mitään muuta menoa, niin Paljon katastus maksaa? 50. No Tino pitää katsoa, että jos mulla ei muuta menoa, niin Iska päästään Hondalla, kun Mankee meinaa ajossa. Mä saan sen varmaan vasta viikonlopulla vasta ajoa. Riippuu vähän, milloin se mun serkku saa maalattua. Miksi täällä on karttia vitun laakeri? Niin. Mä ostan ne kuulat tän päästä, mä tuun. Koska tänne ei kuulu vittu nämä. Niin. No niin, nyt mä näytän täällä Tinon korkilla tän. Se tippuu niinku about tohon kohta. Sitten saa ottaa kierteet. No. Onks toi nyt se, mistä meni kierteet paskissa vai? Ei, no. Kato, ottaa se kierteitä. Mut ei tarpeeksi ylhäältä. Ei tarpeeksi ylhäältä, juu. No tostahan ne on haljennut kokonaan. Nyt kova vähän. Siinä runko. Ding, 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 ding. Tää Mä on kautan kyllä etu. pieni No pidä siitä kiinni, niin tulee... Laitaan tänne. No mä käyn jonkun muovitussin. Mä jostain löydän. Manki on osissa. Kaikki osat. Tosta on Jumala 160 työks vähän. Tässä on 2 mankin osia. Sitten tossa on vielä jotain osaa. Vittu näytetään. Vedetään jotain sijoilla. Me käytiin hakea puuilosta muuttolaatikko, pakataan Aleksin tavarat sinne. Tässä on aika paljon kaikkea. Me otetaan tääkin sinne sitten mukaan. Mä jätän tän pultin päälle. Tai en jätä. Joo. No kone ja runko nyt ei mahu tonne muuttolaatikkoon. Eikä varmaan keulakaan, mutta Teepalat mahtuu. kaikki pikkuosat me laitetaan tonne. Niin. Täällä on garage siivottu, tai talli siivottu. Kaikki osat on tuolla. Paitsi runko ja pumput on tuolla. Vanteet ja kone. Vanteet ja kone. Mutta kone lähtee Aleksin mukaan. Pumput jää mulle ja runko jää mulle. Ja vanteet lähtee Aleksin mukaan. Pitäisikö mun mennä siihen sillä lailla? Et kroppaa muuten pois. En kroppaa. Hyvä. Mä näen sit kyllä motonne starraa pikkuhiljaa. Niin näetkin. Mikä tumppa tässä on? Sitten ihan normi mankin tumppa. On siinä ihan normi. Aletaanko vastaan näitä? No, alkakaa. Ei aleta. No voi vittu. Mitä se video Tai Korea. Kuvataan tästä yksi TikTok. Kun tää nyt on tässä pöydällä. Tänne alle jotain. Mennään. Tai kuvition pää. Nyt pitää vaan taistaa itteeni.
Oi vittu. Tärisee helvetisti kädet. Jumalauta. Mutta tästä parhaat palat tällä mistä. Ei vitus. Mitä on mun kuvaustyyli, joku vaan pelkkää pelleilyä. Koska tää näyttää niin tyhmältä tää scope, kun katsoo tästä GoProsta.